Kyläkoulun uusi elämä Lopen Sajaniemessä vuonna 2011. Loppi sijaitsee Kanta-Hämeessä, logistisesti Suomen parhaalla paikalla keskellä kaikkea. Lopella asuu noin 8500 asukasta ja kesäisin asuinimisto kasvaa kaksinkertaiseksi kesäasukkaiden myötä. Loppi on suhteellisen harvaan asuttu maaseutupitäjä, jonne on muuttanut paljon ihmisiä pääkaupunkiseudulta ja josta käydään paljon töissä pääkaupunkiseudulla. Vuosien varrella lasten ja asukkaiden määrä on vähentynyt, mutta nykyään Loppi on muuttovoittoinen kunta. Sajaniemi on yksi Lopen eteläisistä kylistä, joissa asuu noin 400 taloutta. Sajaniemessä sijaitsi kylän oma kyläkoulu aina vuoteen 2003 saakka, jolloin kunta päätti lopettaa kyläkoulun. Lapset siirtyivät kirkonkylän kouluun ja rakennus jäi tyhjilleen ja ilman toimintaa. Koulurakennus on rakennettu 1900-luvun alkupuolella kyläläisten toimesta talkoovoimin lahjoitetulle tontille. Vuonna 2010 kunta päätti laittaa rakennuksen myyntiin, mutta ostajaehdokkaita ei ilmaantunut. Aktiivinen kyläyhdistys päätti perustaa kartoitushankkeen, jonka tarkoituksena oli selvittää, olisiko rakennukselle käyttöä yritystoiminnassa ja kylän keskuksena. Selvityshankkeen myötä selvisi, että innokkaita toimijoita olisi, ja tällä hetkellä rakennuksessa pidetään perhekerhoja, kokkikerhoja, vanhemman väen kerhoja, kokouksia ja erilaisia tilaisuuksia. Ja keväällä 2011 siellä aloittaa jalkojenhoitaja, kampaaja, kosmetologi ja hieroja. Aktiivinen kylätoiminta siis kannattaa.